Joo, hyvää iltapäivää teille kaikille. Mä sain kunnian 15 minuuttia johdatella teitä toimintakyvyn arviointiin. Ja tämä tulee varmaan nyt siitä, että mä oon viimeiset pari vuotta THL:ssä saanut työskennellä tämän toimintakyvyn arvioinnin kanssa toimijaverkostossa muun muassa, joka on kansallinen tietokanta, johon kerätään arvioita toimintakyvyn mittareista ja suosituksia niiden käytöstä. Sitten mä oon myös mukana kansainvälisessä yhteistyössä. Mä olen WHO:n vammaisten ja toimintakyvyn ohjausryhmässä, joka tekee WHO:n luokituksia, eli tätä ICF-luokitusta, joka on ICD-10 rinnakkaisluokitus, niin siihen työryhmätyöskentelyyn olen saanut osallistua. Sitten myös vedän kansallista ICF-verkostoa. Ja nyt viime marraskuussa THL:ssä avattiin uusia verkkosivuja. Siellä on nykyään myös sellainen toimintakykyaihesivu, jonka toimitustiimiin mä kuulun. Eli jos jotain lisätietoa haluatte, niin sieltä toimintakykyaihesivulta löytyy, tai siellä on myös tästä ICF:stä ihan oma tietopakettinsa. Miksi pyydettiin erityisesti kertomaan teille, että no miksi toimintakyvyn arviointi on tärkeää? No sehän johtuu nyt sit siitä, että niin kun Maailman pankki ja WHO on yhdessä selvittänyt, että maailmassa on paljon ihmisiä, joilla on toimintarajoitteita. Ja osalla vähemmän, osalla enemmän. Ja ne johtuu ei pelkästään siitä, että on niin kuin fyysisiä toimintarajoitteita, vaan siitä ympäristöstä, ennakkoluuloista, puutteellisista kuljetuspalveluista, niin kuin just äsken kuultiin, tai puutteellisista palveluista tai niin edelleen. Niin ympäristö on sellainen, että ihminen ei pysty toimimaan. Eli tämä ymmärrys siitä, että ihminen yhteydessä siihen ympäristöön, niin siitä tulee se toimintakyky. Ja jos on omassa kyvyssä jotain puutteita, niin sen ympäristö voi tulla ja auttaa selviytymään, jos asiat olisivat hyvin. Eli tämä on nyt se yksi syy, miksi tähän toimintakykyyn pitäisi kiinnittää huomiota. Sillä on kaikille ihmisille merkitystä. Voitaisiin ajatella, että toimintakyky kertoo siitä, minkälainen terveys, miten pärjää arjessa erilaisissa toiminnoissa, kaikessa siinä, mitä ihminen haluaa tehdä työssä, kotona, vapaa-ajalla. Ja se vaikuttaa kaikkeen. Ja tässä ei tavallaan niin kuin kiinnosta mikä lääketieteellinen termi tai diagnoosi, mikä se terveydentila sinänsä on, koska samallakin diagnoosilla tai tämmöisellä terveysmäärityksellä voi olla hyvin erilainen toimintakyky ihmisillä. Eli on hyvin tärkeää niin kuin ymmärtää enemmän siitä toimintakyvystä kuin siitä itse diagnoosista. Ja tämä on tärkeää myös siksi, että kaikkien meidän palvelupäätösten pohjaksi me tarvitaan hyvää tietoa toimintakyvystä. Koska juuri tämä toimintakyvyn ongelma ennustaa palvelujen tarvetta. Ja siis ihan objektiivisestikin, mutta myös sitä asiakkaan subjektiivista halua, niitä ongelmia, niitä tarpeita, niitä voidaan kuvata toimintakykynä. Ja myöskin niitä tuloksia voitaisiin mitata toimintakyvyn muutoksina. No, miksi tämä on nyt niin hankalaa, tämä toimintakyky? Ja tämä on nyt sellainen kuva tuolta ICF-tutkimuskeskuksesta Sveitsistä, jota me ollaan käytetty näissä meidän THL:n järjestämissä koulutuksissa, joka ehkä kuvastaa tätä että me puhutaan tästä hyvin eri tavoin, tästä toimintakyvystä. Viimeksi eilen mä vastasin yhteen twiittiin, kun me poimitaan sinne meidän toimintakykysivuille twiittejä ja hashtagilla toimintakykyjä. Siellä on pitkään ollut semmoinen, joka puhuu sotilaspedagogiikasta. Sitten mä kävin hänen kanssaan keskustelua, niin hän sanoi, että tähänkin liittyen toimintakyky on erittäin tärkeä asia. Siis tämä liittyy kaikkien ihmisten elämään. Mutta että kun me puhutaan vähän eri tavoin, eri termeillä, eri käsitteillä, ja tämä on siis erittäin todellista meidän tämänhetkisessä työssä, että sitä myös niin kuin arvioidaan ja kirjataan eri tavoin eri paikkoihin, useimmiten niin kuin sanallisesti, ja sitten se tieto ei sieltä siirry tai kulje tai välity välttämättä oikealla tavalla. Ja tälle pitäisi tehdä
varmastikin tälle pitäisi tehdä jotakin. No, tämä terveyden toimintakyvyn kansainvälinen luokitus ICF on tehty jo siis vuonna 2001, on suomennettu 2004 ja tänä keväänä THL julkaisee ICF 2015 version koodistopalvelimella, että me saadaan se vihdoinkin sähköisesti käyttöön, koska silloin se voi mahdollistaa sen, että te voitte kunnat, palvelutuottajat voi ottaa sen tietojärjestelmiin ja se voi olla sellainen rakenne, johon voi sitä toimintakykytietoa kirjata. Se on ollut jo pitkään tämmöinen yleisesti hyväksytty viitekehys, ymmärtää toimintakykyä, ja se voi tarjota sen yhteisen kielen. Ja siinä voidaan toimintakykyä kuvata jatkumona. Täysi toimintakyky tai täysi toimintarajoite vai vammaisuus, kumpi käsite tässä nyt sitten olisi oikea, vammaisuus vai toimintarajoite. Me ei ihan tiedetä, mutta sillä tarkoitetaan, jos on englanniksi disability, niin se on jompaa kumpaa näitä. Ja siinä ICF, tuossa luokituksessahan, kun sillä avulla voidaan kuvata kaikkien ihmisten elämää, niin siinä on hyvin paljon kuvauskohteita. Ja siinä on, kun se on luokitus, niin on järjestetty siellä hierarkkisesti ja tiedetään, että nämä kuvaa niitä ruumia kehutoimintoja, tai nämä kuvaa taas sitä arjen suoritusta, ja sitten nämä termit kuvaa ympäristötekijöitä, ja sitten olisi vielä yksilötekijätkin, joita pitäisi kuvata, mutta niitä ei ole siellä mitenkään luokiteltu, että ne täytyy vaan muistaa, että ne kuuluu tähän mukaan. Niin, eihän niitä kaikkia aina tietenkään tarvita, vaan juuri niitä, jotka kuuluu sen yhden henkilön, sen hetkiseen tarpeeseen ja tilanteeseen. Ja WHO onkin nyt sitten tätä työtä auttaakseen tehnyt tämmöisiä lyhyempiä listoja erilaisiin tilanteisiin. Ne on lähtenyt tekemään niitä esimerkiksi erilaisten sairauksien, mutta mitä tyypillisesti tarvitaan toimintakyvyn kuvaukseen. Sitten niillä on muutama tämmöinen yleinen. Tämä ensimmäinen tulee ihan tämmöisestä tilastollisesta analyysistä, kun on katsottu isoja aineistoja, että mitkä on ne tyypillisimmät ongelmat. Kun katsotaan niin kuin erilaisia toimintakyvyn ongelmia, niin on noin 7. Ja WHO suosittaa, että nämä 7 olisi vähintään ne, joita pitäisi tarkastella, kun asiakas tulee palveluihin ja on ongelmia. Ja sitten jos on enemmän tarpeita, niin ne on ehdottaa tämmöistä lisää näitä 15 kuvauskohdetta, että nämä olisi niitä, joita kannattaisi tutkia. Ja kun te katsotte noita, niin ne on ihan tavallisia asioita. Ei tämä on nyt ihan sitä samaa palvelutarvearvioita, se toimintakyvyn arvioita, mitä te nytkin jo teette. Tämä luokitus ei sillä tavalla vielä sano, että miten näitä pitää, vaan sanoa, että nämä on ne asiat, joita kannattaisi käydä läpi. Ja nämä on hyvin yleisiä. Ja lisäksi vielä on ympäristötekijät, koska me tiedetään, että ei se ole pelkkä se toimintakyky missään standardiolosuhteissa tai vaan kotona jossakin neljän seinän sisällä, vaan kaikki se elinympäristö ja ympäristötekijät vaikuttaa siihen. Ja kannattaa katsoa ja muistaa se, että pitäisi niitäkin myös ottaa huomioon. Tässä on nyt yksi semmoinen ehdotus, niin kuin mä tuossa sanoin, että tämä ICF tulee sähköisesti saataville, ja se on oikeastaan se olisi niin kuin välttämätön edellytys, että me voitaisiin hyödyntää tätä toimintakykyympäristöä meidän asiakkaiden palveluissa, nyt kun meidän palvelut, jos meidän sote-rakennelaki uudistuu ja meille yhdistyy palvelut horisontaalisesti ja vertikaalisesti, niin ei meillä enää voi olla sillä tavalla, että asiakas joutuu yhteen palveluun kertoa yhden kerran, toisen kerran ja kolmannen kerran, vaan se tieto pitäisi olla siirrettävissä asiakkaan luvalla siellä palveluiden välillä. Ja jos se olisi kirjattu siihen samaan rakenteeseen, niin siitä voitaisiin tulostaa vaikka tämmöisiä profiileita asiakkaalle. Mitä se oli yhdellä ajankohdalla siinä palvelun alussa, vaikka noin siniset, ja sitten palvelun jälkeen noin keltaiset. Tämä olisi mahdollista. Toi nyt on hirveän karkea malli, mutta meidän teknologia ja meillähän on yrityksiä, jotka osaa tehdä hienoja visuaalisia kuvia, ja tämä pystyttäisiin varmasti toteuttaa monellakin tavalla. Eli juuri siihen sähköiseen asiakaskertomukseen tarvittaisiin tämä toimintakykytieto rakenteisesti. Ja siihen aina mukaan kaikki ne tärkeät toimintakyvyn alueet, vähintään nuo yleiset tai sitten asiakkaan tilanteen mukaan. Ja meillä on jo niitä WHO:n tekemiä listoja, meillä on myös eri maissa kerättyjä eri tarkoituksiin
niin kuin me tiedetään, että minkä tyyppisiä asioita pitää kuvata. Ja tuo ICF-luokitus on se väline, joka voisi toimia siellä rakenteisen tiedon keräämisen pohjana. Ja ihan senkin takia, koska kun WHO nyt uudistaa näitä luokituksia, seuraavaksi tulee tämä sairausluokitus, tämä ICD-11-versio, tulee sellaisena, että sinne sisään on jo rakennettu tätä portti tähän ICF-luokitukseen. Sinne tulee jo osittain tätä. Mä sanoisin, että tämä on tulevaisuutta, tätä kohti pitäisi mennä. No sitten toi oli semmoista toimintakyvyn kuvaamista ja sitten puhutaan välillä semmoisista mittareista, pitäisi olla mittareita. Meillä on nyt tämmöinen juuri suomennettu, tuossa olisi voinut olla itse asiassa suomenkielisen kirjan kuva. Sen on, löytyy tuolta jamk.fi/vodas-osoitteesta ja tämmöinen yleinen toimintakykymittari. Eli sinne on kerätty 12 kysymystä tai 36 kysymystä, jotka sopii kaikille ihmisille. Ja siitä on erilaisia versioita. Asiakas voi itse vastata tai työntekijä voi käyttää. Ja se on siitä hyvä, kun me tiedetään, se on tutkittu erilaisissa sairauksissa. Ja isoja aineistoja on se takana. Me tiedetään, että siitä voi saada 6 eri osa-alueen pisteet ja sit summapisteet. Ja jos niitä pisteitä kattelee näin, niin siellä näkee selkeästi, että se erottelee alkoholiongelmaisia, huumeen käyttöongelmisia, ne joilla on fyysisiä toimintakykyongelmia, niin erottelee tästä yleisestä väestöstä. Mittareilla voi olla tämmöinen ominaisuus, että kun ne on luotettavia, päteviä, niin me voidaan saada tällaista tietoa. Ja tämä VODAS-mittari on tulossa ensimmäisenä tämmöisenä sähköisenä rakenteena kansalaisten uusiin palveluihin, joita avataan ensi syksynä, omahoitopolut.fi. Niin testataan tänä keväänä hyvissä alueilla. Eli siellä tulee tämmöinen itsearviointimittari ja sinne tulee palveluhakemistoja, palautepalveluita ja yleistä sosiaali- ja terveystietoa. Ja asiakas voi sen sivuston kautta hakeutua sit palveluihin tarvittaessa. Myöskin lähettää tämän oman toimintakykyarvion sinne, jos haluaa. Ja sitten tästä vielä näistä mittareista lisää, niin just aluksi mainitsin tämä toimijaverkosto, niin siellä on suomalaiset asiantuntijat, niin yli 100 henkilöä erilaisista suomalaisista järjestöistä on jo keränneet kuvauksia, että mihin ne sopii. Siellä on suosituksia erilaisiin käyttötarkoituksiin. Ja niitä voi hakea siellä muun muassa tuon ICF-luokituksen avulla, että minkälaisen toimintakyvyn ongelmaan haluaisin mittarin. Ja WHO on tehnyt tämmöiseen käyttöoppaan. Me ollaan tämä on tulossa, tässä on tämmöinen luonnos ja tällä hetkellä WHO saatavilla, se tulee ihan kohta julkaistaan tarkistettuna ja me ollaan myös käännetty se suomeksi. Me saadaan se tänä keväänä varmaan sitten julkaistua suomeksi tämmöinen käyttöopas. Että miten erilaisissa tapauksissa, siellä on tällaisia paikkoja, miten voin käyttää toimintakyvyn ymmärtämisessä ja jäsentämisessä, miten kuvaan toimintakykyä, miten käytän toimintakyvyn arviointia asiakastöissä, kunnan palveluissa, etuuksissa, oppimisessa, koulussa, politiikassa ja niin edelleen. Myöskin vammaisen itse niin kuin omien oikeuksien ajamisessa ja voimaantumisen välineenä. Ja mulla on aika varmaan loppuu. Minuutti. Okei. No niin. Eli lisätietoa. Meillä on siis nämä toimintakykysivut. Sieltä löytyy se ICF-tietopaketti myös. Me ollaan lähdetty tähän sillä tavalla, että me ollaan viime keväänä pidetty 3 koulutusta, koulutettu yli 100 asiantuntijaa. Ammattikorkeakoulut jatkaa näitä koulutuksia meidän yhteistyössä. Tällä hetkelläkin Porissa on tämmöinen 2-päiväinen ICF-koulutus. Ja sitten vielä jos tähän itse mittaamiseen ja liittyen tähän toimijan toimintaan, meillä on myös koulutuksia tänä keväänä on Arkadassa. Ja sitten meillä on tuo ICF-verkosto vielä ja sähköpostilista, että jos te olette kiinnostuneet, tuolta toimintakykysivulta löytyy näitä kaikkia tietoja. Voi tilata sähköpostilista. Ja semmoista mä vielä mainostaisin, että meillä oli joulukuussa semmoinen
seminaari, mikä on vaikuttavuuden arviointi ja toimintakyvyn mittaaminen sosiaalipalveluissa, järjestettiin yhdessä Kuntaliiton ja Kaste-ohjelman kanssa. Ja ne kaikki esitykset on saatavilla. Löytyy tuolta toimintakykysivulla linkki sinne. Ja nyt se jatkuu, tämä työ jatkuu. Meillä on ensi kesänä kansainvälinen seminaari tästä toimintakyvyn oppimisesta nimellä First International Symposium ICF Education, ja sinnekin löytyy linkit tuolta meidän sivuilta. Kiitoksia. Kiitos, Henja.